Joka ikinen kerta, kun aloittaa uuden teoksen, niin aina mä mietin, mistä tämä lähti liikenteeseen ja missä järjestyksessä taas asiat menee. Joka kerta on myös se ajatus siinä, että haluaisi löytää jotain uutta ja sitten uutta kohti mennessä, niin sitten totta kai siellä tulee aina semmoinen jossain vaiheessa pieni pelkotila, että onko mä tehnyt oikein ratkaisun ja onko tämä nyt sitten kuitenkaan oikea aika tehdä tämä teos. Siinä ehkä tulee jotenkin semmoinen kiinnostava asia myös siinä, että jollain lailla sitä omaa taiteellista työtä pitää myös pikkusen pelätä. Nyt kun on tämmöinen ihana pakkaskeli, niin mä rakastan tätä. Tarvin näitä monta eri vuoden aikaa. Se metsä on semmoinen rauhoittumisen paikka, että sit kun sinne menee, niin siellä ei tarvitse ajatella yhtään mitään. Saa vaan jotenkin olla ja ihmetellä niitä asioita. Et tuntuu, että tarvii paljon myös sitä, että pitää saada purkaa sitä kaikkea dataa, mitä sinne päähän on kertynyt. No mä luulen, että kun mä ajattelen itseäni ja joskus silloin, kun mä oon Tampereella aloittanut tanssikoulussa tanssiopinnot 9 vanhana, niin mä oon ollut aika villi. Niin mä luulen, että ehkä tanssissa on ollut just kiehtovaa se semmoinen tietynlainen kurinalaisuus, että siinä ei pysty tavallaan määräänsä pidemmälle menee, jos ei oikeasti heittäydy siihen koko ajan tosi tavallaan antaumuksella ja sitten samaan aikaan pitää koko ajan ymmärtää se, että ikinä ei ole valmis. Totta kai on hetkiä, että tuntuu, että pää lyö ihan tyhjää, ei vaan tule yhtään mitään mieleen. Ja sitten sulla on se tiimi, kaikki odottaa siihen, että jotain upeaa ja mahtavaa tulee ja sitten tuntuu, että tämä on nyt tämmöinen päivä, että ei meinaa saada mitään sieltä ammennettua. Sitten tulee taas seuraava päivä ja sitten seuraava päivä voikin tuoda jotain ihan muuta tullessaan. Eteenpäin vievä voima on aina varmaan se liike, mutta sitten hyvä eteenpäin vievä voima on tietenkin aina ensi-ilta ja deadlineit, koska jos ei olisi tavallaan määräaikaa, mihin mennessä jotain pitäisi saada tehtyä, niin sitten ne ei varmaan ikinä valmistuisi. Et mä oon varmaan itseni pahin kriitikko. Odotukset aina siitä teoksesta on todella korkealla ja sitten tuntuu, että joka kerta pettyy, ei pääse ihan sinne minne haluaa. Taas yritetään ja taas ollaan menossa kohti jotain. Monta kertaa ajatellut, että mä en enää halua tehdä tätä ja nyt mä lopetan tämän. Mutta niin kuin sanottu, sitten menee muutama viikko ja sitten on taas semmoinen pakko lähteä luomaan ja kehittämään niitä asioita. No, tanssi on sisäinen pakko. Se vaan ruokkii koko ajan ja vie eteenpäin. Ei ole mitään mahdollisuutta lopettaa. Varmaan se liike lähtee sellaisesta kehon fyysisyyden haastamisesta ja mulla on aika suora selkä ollut ja aika jäykkä selkä. Mä käytän vahvasti kontoa ja haen sitä liikettä sinne selkärankaan. Et ehkä siinä on myös se, että omien heikkouksien tutkiminen samalla ja sieltä asioiden hakeminen. Ja kaikessa mä kuitenkin haen myös sellaista liikkeen helppoutta. Vaikka mä haluan tehdä todella isosti ja fyysisesti asioita, niin sitten mä samalla on ollut kauhean kiinnostunut aina tutkimaan sitä, miten sitä liikettä voisi tehdä mahdollisimman oikein ja mahdollisimman vähällä dynamiikalla. Että semmoinen tavallaan maksimaalisen liikkeen hakeminen hyvin pienellä energian käytöllä. Moni saattaa sanoa, että kun alkaa ensimmäistä kertaa tekemään mun liikekieltä, että oma keho sanoo, että mennään vasemmalle ja mun liikekielessä mennään oikealle. Että siinä on jonkinlainen pieni semmoinen epäloogisuus kehossa. Tietenkin tämä nyt on tosi laaja-alaista tämä tanssin ja ryhmän johtaminen. Ensimmäiset 8 vuotta mä oon tuottanut kaikki, hankkinut rahoitukset ja tuottanut kaikki, hankkinut lentoliput, neuvotellut sopimukset, joka ikisen asian. 8 vuotta yksin sitä, plus tehnyt koreografian, plus tanssinut joka ikisessä omassa teoksessa silloin vielä. Et ollut vielä tanssijana siinä. Ja tietenkään se ei ollut mikään ideaali tilanne, mutta ei ollut mitään muita vaihtoehtoja. Sitten kun kasvatti sitä ja vei sitä ryhmää kohti jotain, kunnes sitten saatiin ensimmäisiä valtion rahoituksia siihen. Et paljonhan sitä on oppinut tekemään asioita tanssin ympärillä ja ehkä se on myös ihan hyvä, että ymmärtää se, että miten rakennetaan jotain pysyvämpää. Et onhan se sillain ollut tietenkin hyvä koulu siihen kaikkeen. Viime vuonna tosiaan, kun oli tämä 3 teoksen ilta Råtanssin talossa, missä oli esikoisteos, sitten oli Suot tihkua vihreä tammi ja sitten ihan uusi Painkiller. Pääsi vähän itsekin katsomaan sitä omaa uraa taaksepäin ja minkälaisia ajatuksia siellä on ollut näitä teosta tehdessä. Niin aina on pitänyt tehdä se uusi. Suhteellisen lyhyt aika ollut tavallaan hakea
tavallaan niin kuin oikeasti nollata kaikki ja katsoa, mitä sieltä voisi tulla. Niin kuin nyt on hyvä hetki tavallaan antaa itsellensä vähän aikaa ja katsoa, että mitä se voisi olla. Jos tässä tekisi nyt koko ajan jotenkin samaa tai kokisi, että jää niin kuin jauhaan sitä samaa asiaa, niin sittenhän tämä ei niin kuin ollenkaan kiinnostavaa enää. Sittenhän tässä ei ole enää niin kuin mitään uutta löydettävää. Ja nyt musta tuntuu, että jotain on tuo kulman takana, mutta mä en ihan nyt ehdi sinne. Että mun täytyy nyt antaa hetki aikaa tässä, että mä pystyn tavallaan niin kuin rauhassa antaa asioiden ratketa itsekseen. Eli tällä hetkellä mä taistelen kauheasti sitä vastaan, että mä en ala niin kuin suunnittelemaan mitään, koska niitä ideoita ja ajatuksia tulee. Mä koko ajan, että ei vielä. Nyt on semmoinen hyvä hetki tavallaan antaa niin kuin asioiden tulla tavallaan niin kuin minun luokseni. Toivoisin, että kaikki ne sanat, mitä tanssista puhutaan ja tanssin hyvää tekevästä ja miten se on hyvää mielelle ja fyysiselle keholle ja näin, että tavallaan niin kuin se oikeasti nähtäisi niin kuin siinä omassa merkittävyydessään kaikin tavoin ja mun mielestä jo ihan meidän peruskouluissa niin kuin tanssi voisi olla merkittävämmässä asemassa siellä niin kuin opetuksessa. Et se on tavallaan semmoinen toive, mikä tässä voisi olla. Et tässä on paljon sellaista vaikuttamistyötä tietenkin, missä pitääkin olla mukana ja luoda ehkä just enemmän mahdollisuuksia, rakenteita, sellaista pysyvyyttä ja sitä uskottavuutta sille tanssille niin kuin työllistävänä alana ja sen niin kuin merkityksestä niin kuin tekijöille että katsojille. Tällä hetkellä tuntuu tosi hyvältä se, että lähdetään tekemään enemmän yhdessä erilaisten kokoonpanojen kanssa ja katsoa, että mitä kaikkea kiinnostavaa niin kuin siitä voi lähteä rakentumaan. Mä en niin kuin synttäreitäni juhli, mutta tätä mä aion juhlia kyllä, tätä 25 vuotta komppanin niin kuin, mutta on hienoa, että ollaan nyt tässä. Woohoo!